Tervetuloa Valoillalla viikon V-Login äärelle. Tervetuloa munkin puolesta. Nyt me ollaan tarkka paikka, me ollaan nyt kaivopuistossa. Eikö se ollut tärkeä asia? No, joo. No niin, mennään asiaan. Joo, tänään puhutaan vähän enemmän kalustosta ja sulla oli Matti jotain kiinnostavaa. No mulla on Sony-kuvaajille ihan spesiaalia nyt, tosi spessua kamaa, että pysykää vaan mukana tässä. Ja eikö meillä sit, kyllähän me täytyy vähän Nikonit Zetaakin kommentoida, vaikka me ollaan niitä nähtykään, mutta pakko niistä vähän jotain sanoa, että on no, se verran kiinnostava asia. Mut hei, kaikista parastahan on se kommentointi, just kun en nähnyt koko laitetta, niin siinä... Niin se on vähän niinku verkkopullolla, että jengi tietää, että on paska kamera, vaikka niin. En ole nähnyt eikä mitään kuullutkaan, että ihan silleen sanota, mutta katsotaan mitä meillä on aiheesta. Näin on, juuri näin. 10 vuotta sittenhän tuli tää niin sanottu peilitön kamera. Joo, ja, näin on. Ja siinä on tietty Panasonic ja olipu sitten myöskin se M4-3, sehän teki silloin 10 vuotta sitten. Näin on. Ja, mut mitäs nyt, kun on mennyt 10 vuotta siitä ja Sonykin on tehnyt aika hienoja kameroita, nyt lähti Nikon leikkiin mukaan, niin minkälaisia ajatuksia se Z-sussa herätti? No ensinnäkin mä sanoisin, että se on tietenkin ilman muuta hyvä, että Canon on messissä. Nikon on messissä. Sori, pahoittelen tätä. Nikon on messissä ja Nikonillahan oli yksi peilitön kamera, jonka ne suoraan sanoi kyllä ryyssi sen homman. Että totta, siitä, totta, siitä joo, ei tullut niin mitään, paljon, sit niin sitä ei enää ole. Mutta nyt ne on saanut oikein kunnollisen kameran aikaa. Mun mielestä se on hyvä. Tulee kilpailu ja mä toivon, että Canon tulee perässä jollain samantapaisella ratkaisulla. Ja se on hyvä juttu. Ainoa mitä mä, tietysti aina helppo niin kuin haukkuu ja moittiin noita laitteita tosiaan, kun en edes nähnyt muuta kuin kuvissa, mutta mä odotin, että sieltä olisi tullut vielä enemmän niin kuin killeri-ominaisuudet jotenkin. Mutta tosiaan mä korostan, että mä en ole edes nähnyt sitä kameraa livenä, kuvissa vaan katsonut ja lukenut speksejä, että en tiedä sitten mitään muuta. Mutta ilman muuta se on hyvä asia ja mä toivon, että se on hyvä kamera ja että Nikon menestyy sillä. Ilman muuta, totta kai silloin kun tulee uusia, niin se puskee kaikki eteenpäin. Ja yksi sellainen, mikä mua kiinnitti huomiota, oli se, että onko sulla mitään käsitystä sen muistikortin valinnassa? Miksi siinä on XQD, kun se oli? Onko sulla mitään käsitystä, miksi? No, ei ole mitään käsitystä. Ainoa heikko tämmöinen käsitys on vaan se, että koska Nikonin muissa näissä niin kuin ammattimalleissa on ollut se sama kortti, että onko ne sitten sen takia halunnut ottaa sen saman kortin sieltä, en käsittämätöntä. Mun mielestä se on ihme homma, että se on kuitenkin ammattilaiselle tarkoitettu kamera. Siinä on vain yksi korttipaikka. Niin se on toinen asia. Ja sitten, että se kortti on kuitenkin tuommoinen erikoisuus, mitä ei ole mun käsittääkseni kenelläkään muulla käytössä kuin Nikonilla toistaiseksi ainakaan. Että on se vähän outoa, mutta varmaan siihen on joku hyvä selitys olemassa. Joo, ja sitten niitä tuli tosiaan 2, se oli 7 ja 6, ja mitä mä katsoin speksejä aamulla, niin se 6 näytti olemaan pikkasen enemmän videoon suunnattu vehje kun se 7, niin se oli pieni ero ja se oli vähän enemmän painottunut siihen suuntaan. Sitten silloin se oli selkeästi halvempi ja se oli 24 miljoonaa pikseliä ja toinen oli 45. Joo. Mutta kiinnostuksella odotan ja varmaan sä täällä Valoalalla toivottavasti pääsisit joskus kokeilemaan. Niin katsotaan jos, mutta hei, lähes hakee sitä optiikkaa nyt sieltä. Joo, se Sony spesiaali nyt mä lähden. Noniin, mä jäädään venailemaan. No niin, tässä se nyt sit on. Meillä on todellinen Sony-kuvaajien märkä unelma tänään kokeilussa. Nyt on ihan fakta sellainen, että Pohjoismaissa on tasan yksi uusi Sonyn 400mm 2.8 demokappale. Tämähän on Suomeen pariin tällaiseen demotilaisuuteen, mutta me onnistuttiin kähveltämään tää päiväksi ennen niitä muita ja nyt me aiotaan kuvata tällä vähän. Tää tulee tämmöisessä aika hienossa laukussa ja vakiovarustukseen kuuluu 1.4 ja 2 telejatke ja tietenkin sitten tää objektiivi, joka on muuten huomattavan kevyt. Jumalauta, on muuten aika iso tää etulinssi. No nyt on sit Sonylaki ihan kunnon supertelevalikoimassa. Tätähän nyt on sitten kaikilla foorumeilla ja joka nettisivulla itketty, että kun ei ole sellaista supertelee Sonylla. Ja nyt se on, ja nyt voi sanoa, että Sonyn objektiivin valikoima on jo aika hyvällä mallilla, mutta tää on sikäli mun mielestä hauska juttu, että montakohan näitä esimerkiksi Suomessa myydään, tää maksaa 12 tonnia, että
jokainen harrastajakin on ruikuttanut, että pitäisi olla 400 millinen valikoimissa, mutta ehkä se on sitä mielikuvia vaan, että tavallaan, että sitten kun tietää, että sellainen on, että jos joskus vaikka sattuu sellaisen tarviimaan, niin se on saatavana, mutta eihän näitä varmaan tosiaan montaa Suomessakaan myydä näitä vehkeitä. Tässä on joku vitun äänetön tila päällä tässä. No nyt on kanniskeltu tätä muutama sata metriä ja muutaman kuvankin otin tuossa ja se on kyllä sanottava, että vaikka tämä on helkkarin iso kokone ja sillehän ei voi mitään, kun tämä on 402,8, niin on tämä tosi kevyt tällaiseksi, ihan oikeasti kevyt kanniskella. Ja automaattitarkennus on ihan sairaan nopea eikä pidä mitään ääntä. Et mitä mä oon koittanut muun merkkisiä tällaisia vastaavia objektiiveja, niin selkeästi tuntee, että siellä on enemmän sitä liikkuvaa massaa kuin se tarkentaa, mutta tässä on ilmeisesti on tosi kevyt ja pieni se tarkennuselementti, koska se todellakin vaan tarkentuu todella nopeasti, eikä ole mitään sellaista massan tuntua missään. Heti aluksi pitää sanoa, että viime viikollahan mä annoin niitä ohjeita, miten toi kuvankäsittelyjono lyhenee. Ja siinä yksi ohje oli, että kuvaa laatua äläkä määrää, ja mun tuli kuvattua tuossa alussa kyllä tuota määrää pikkusen, kun unohtui toi Sony äänettömässä tilassa sarjatulelle, niin tuli aika lailla melkein 100 täysin samanlaista kuvaa sinne puoli vahingossa. Mutta se siitä, kaikennäköistä kottaraista tai mitä talitinttiä ja pulua ja oravakin sattui siinä Seurasaaressa tuohon linssin eteen, ja kyllähän toi optinen laatu on ihan ensiluokkainen, mutta eihän tällaiselta lasilta muuta voi odottaakaan. 12 tonnin hintalappu ja muutenkin tuommoinen ihan, niin kuin ihan täysin pro-käyttöön tehty optiikka, niin mitä muuta siinä oikeastaan voi odottaa. Mä kokeilin sillä kaksinkertaisella telejatkeella myös tuossa muutaman kuvan, ja jos oikein tarkasti katsoo, niin kontrasti ja terävyys ihan pikkasen tipahtaa, mutta ei mitenkään dramaattisesti, että ihan huoletin voi käyttää, ja sitten tulee tosi näppärästi 800 millinen 5,6, jota voi pidellä vielä ihan käsivaraltakin jonkin aikaa, ja tähtäily on aika helppoa, kun on kuvavakaajat ja kaikki. Ja tosiaan tästä painosta ja koosta vielä, että onhan tämä absoluuttisessa mielessä aika iso ja painava optiikka, mutta 402,8 on kevyt ja tasapainoinen ja kuitenkin käsin ihan pideltävä. Et mä oon käyttänyt sekä Canonin että Nikonin 400 millisiä 2,8 ja on tämä ehdottomasti mukavampi, ainakin käsivaralta pidettävä kuin kumpikaan niistä. Mutta hieno optiikka ja varmaan nyt kaikki ryysää sitten kauppaan ostamaan tällaisen. No, oliko se siinä? Se oli siinä tällä kertaa. Moikka! Moi!